Terve. Tänään ollaan nostalgisella kävelyretkellä täällä Pasilan aseman maisemissa. Eli täällä aikoinaan tuli monen kerran käveltyä vaikkapa jääkiekon MM-kisaotteluihin. Ja tässä muistaa aina hyvän tunnelman, kun porukka täällä kohti hallia kulki. Areenahan rakennettiin tänne Helsingin Jokerien kotiareenaksi tietysti sitten. Jääkiekkomaajoukkueen ottelut ja MM-kisaottelut täällä käytiin. Eli todella tärkeä paikka Helsingille, saatika sitten monet suuret konsertit. Tämmönen Helsingin tärkein areena. Tää tulee tietysti mieleen myöskin muutamilta keväältä ihan erityisiä muistoja, erityisesti finaalisarja, jossa TPS ja Jokerit pelasi. Ja täällä oli hyvä tunnelma silloin. Sen sarjan taisi silloin tepsi viedä. Ihan väärin muistan, niin tää oli vielä aikaa ennen internet-lipun myyntiä, eli tänne Hartwall-Arenan lippuluukulle tultiin kyttäämään lippuja ja tää tänne sitten saatiin. No, mutta nyt sitten sattuneista syistä tää areena on ollut tyhjillään täällä jo joitain vuosia. Ei tapahtumia, ei ihmisiä, pyhillään. Eli Helsingissä ei ole tällaista konserttiareenaa. Ei ole areenaa jääkiekkomaajoukkueelle. Jokerit ei pelaa täällä enää. Miten näin pääs käymään? Tää paikka on autio. Mutta kyllä täällä vielä joitain firman nimiä näkyy, eli katsotaan, missä vaiheessa sitten taas ihmiset tänne tulee. Tähän sai aikoinaan lounastakin, mikä oli ihan mukava, koska sinne pääsi sinne ravintolaan, mistä näki sinne jääkiekkokentälle. Oli ihan hyvä lounas. Koitin tuossa katsoa, että onko Hesburgerin tai muiden ravintoloiden merkkejä vielä sisällä, mutta niitä ei näkynyt. Ja myöskin sisäänkäynnit tuonne areenalle oli peitetty, eli sinne portaikkoon kun vie katsomoon, niin sinne ei enää sanottu maajoukkueotteluista, konserteista, näistä liigan finaaleista, muistopeleistä. Täältä on kyllä tosi hyviä muistoja, eli jäädään nyt sitten vaan odottamaan, mikä tämä paikan tulevaisuus on. Tällä hetkellä se on hylätty, se on autio. Nähdään seuraavassa videossa, moi!